get low when the whistle go. Hei! Halit itteesi. Huomenta! Hyppää kyyti! Mitä? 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 Varmaan sitä lentää tollain. Ilmojen halki käy jerkkaajan tien. Se se menee. Ei jumala. Mahtava ilmalento ja kymisenttää! And the crowd goes wild. Oh. Mistä tuleeko Ramo? Tulee. Varo! Mut! Äijä menee paloa. Äijä menee paloa auton kaa, niinku mäkeä yle. Totta helvetis, tässä on nasta renka. Rallikumit. Kulliramit. Nyt vasta just. Kumi ei kestänyt rallia. Rami ei kestänyt kulli. Ihan sikoivää läppää. 5-5. Varovasti, varovasti. Apua! Ootko muuten huomannut, Gravi, että täällä on aika helvetin hieno ilme täällä tuota niin? Ui! Oda. Perse! Huomasin vasta nyt, että sä oot ihan kalju mies. Etkä rikas, satana. Rikas, kun tukkakin on nahka. Hei! Oo. Mä näin, että on paikka. Joo, ihan tuotun. Juokse, mies! Tee varaa. Mikä hapinta se oli? Hapi löytyi sitä. Patte. Mitä? Miksi me ei olla ennen tultu elokuvaa? En mä tiedä. Nyt lähtee. Terveen näkemiin. Thank you, come again. Kiitos, hei. Oh. Terve taas ja näkemiin. Oh yeah. No, ei perkele. Are you ready to party? Ei lähde meidän bileistä nyt yhtään minnekään, hei. Ei mennä huomaa. Bileet jatkuu. Motherfucker. Noni, ada. Oho. Gravi. Ei, Gravi tippu. Gravi pysy se etu. Ei, mitä? Ui. Jäi. Aha. Hei, nouse. Nouse ylös. No. Ui. Noi. No voihan jummi jammi. Onks sun vittu halogeeni? Ei jumala. Tässä tulee tämmönen slaidi. Oi! Mitä helvettiä? Mitä? Brutaalia. Mitä? Mitä? Ai. Oi jumala. Oi! Oli sinäkin. Pitun. Oi. Tää on joku vuosina. Joku Oskari palkittu. Mitä tässä tapahtuu? Oh. Mitä? Mitä se tekee? Mitä? Mitä? Minne ne lähti? Hei, paska hänen jallu, missä sun vessa on? Ja oliks että tota... Täällä ei saa polttaa. Ei saa polttaa. Ei saa.
Ravi, usko, nyt ei saa. Totta. Ravi, et usko. Ei saa polttaa. Siis näin ei saanut tehdä. Nyt se pisti tän kiinni, mä laitan nyt lähtee. Joo, nyt. Nyt pimeäni vintti. Me miimit emme ole mitään juomaveikkoja. Nyt kuulkaas pojat semmonen aika. Et tänään ollaan koko yö merellä. Mitä? Hello, my name is Dimitri. I'm too busy to go to the barber because I have these glasses. My fellow Russian friends, I will teach you how to knock off your fucking friends. Tulkaa tänne! Dimitri Sekon! My name is Dimitri. Remember my name. Jos näki... Mitä vittu? Saatana! Mitä sä teit? Toi on mun bravuuri. Lakko died! Onks mä yksin tässä lentokoneessa? Lakko died! Kuka tät lensi tät lentokonetta? Hei! Äijät, miten mä vaihan paikkaa tässä lentokoneessa? Kertokaa nyt herran jumala! Hei, nakkibileissä ei oo mitään vikaa. Ei se on homo, jos ei kato kiveksi. Mitä? Ei mun noin pitänyt sanoa. No, mutta on. Toi oli ihan hyvä. Mä vedän vaan smoothieä täällä. Ai että kyllä maistuu. Tiedättekö tää kamomilla peruskarva peruna smoothie ja on vitu hyvä. Hana vaan, ihan sama minne mennään nyt. Hana. Mitä toi seisoo tuolla? Sillä kun ajattelet hypäät? Joo. Kyllä se tulee. Mitä? Mitä? Mitä helvettiä? Mitä? Ehkä et hyppääkään. Talk alive, motherfucker! Let's do this! Hyvä herra, luota muhu! Mä ammun sut kohta! Ja siis niinku ei mitään kiirettä tosiaan, ei teillä ole kuin kolo. Älä lyö sitä, kun... Pitääks antaa rahaa? No anna, mä otan ne. Anna mun ottaa ne rahat! Hei, mennään aika asekauppaan, mun pitää ostaa jotain. Ai et sä ostanut jo? No ei ollu rahaa! Varastin kaupan, nyt on rahaa. Nyt on massi. Piti ostaa ruokaa, ryöstin kaupan. Tough luck, motherfucker. Älä... Mitä? Oi! Ai jumalauta! Joo, tämä on minun maskisaat. Tokka vai? Ali täältä lähtee. Triksatti! Fuck, mä en osaa ampua. Oh, let's do this! Tää ei hyppänne ollenkaan. Me tullaan sinne sun kämpälle, hei. Okei, me saatiin fleeka job. Okei. Onks tää nyt se happoa tälle? Ette vivu tuolla, Jani! Mä haluun tulla vaihtelee pläsiä! Hei, mulla on kaktus ja bensaa. Kaikilla tämmöset tiedot pottakypärit. Mistä ootte tolle vierekkeen, mut mä oon täällä kaukaisesta paskaa? Mä saan syrjitä. Oli pitkät päälle. No niin, nyt näkee. No. Palaa se hallitusti menee. Kravi. Kravi. Uhu. Moi. Uhu. Ai. Meikä pyörähtää. Hymys. Ei näin iloista. Ota mut kiinni. Saatana hitaasti. I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Ui saatana. Let the rain.
pass your way. Ei, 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 ei. Hei, tää yks nainen hyppii tällä yhdellä jalalla menemään. Mitä? Mitä vittua? Mitä tää tekee? Se tuli, onks se grip? Se kriitsi. Mitä on vähän kriitsi? Kato nyt, kun se tulee tätä ulos. Mitä? Eki, mitä te yhtä? Missä mä? Mitä puhut? Mitä toi juoks? No niin. No niin, pikkunen. Ei, tää tulee niin. Hahahaha. Sä lensit takaisesti. Mä tarviin kans kyyni. Joo, ei puhuta kyyni. Mä tuun lakon kyyni. Yes. Oho! Mä kadun tätä nyt jo. Joo, lähde pois. Toi! Pakko! Oho! Pakko! Ei mitään tarvitse! Lakko! Mä kättelen sua ihan mielellä, vedas nyt hetki. Mä kättelen sua ihan mielellä, vedä. Kättele vaan vielä, kun pystyt. Ai, no niin, näin. Noniin. Mä oon ylpeä sun elämästä, sä saat paljon aikaa. Sä saat niin paljon aikaa, ei jumala. Se oli lyhyt elämä, mutta... Mitä sulle saisi olla niinku? Nyt tehdään tämmönen niinku, tehdään säännöt. Juostaan tien yli ja niin monta kertaa, kunnes yksi on näistä elossa. Siinä on säännöt. Siika. Nillit. Nillit. Elkä tulko! Älkäs N. Mä juoksen vastaan. Nyt. Tule ruokseni rakas. What is this road you talking about? Näytää fuckia koko maailmalla. Haistakaa brakke valle. Oi joo! Tiedätkö mitä sulle käynyt, kun sä törmäsit tähän? Häh? Oot sä miettinyt näitä asioita? Oot sä miettinyt yhtään näitä asioita? Mistä se hiukset tuli? Hyvä, hyvä tämä. Mikä ei? Miks mun hiukset tulee läpi tuolla? Ei. Siellä on vittu vieläkin. Meitsi ei ole sitä, mitä mä osaan parhaiten täällä heti. Viskiä! Ja hentaita. Aina sama juttu. Lähetäänkö sä jatkat kokkailemaan nyt? Moi. Älkää välittäkää musta. Mä olen miettinyt paljon näitä asioita tota ja tässä. Solon, sakes! Sitä ei siihen sen pyörä. Ei potki! Potki seinää, potki seinää! Kuka on kingi, kuka on kingi? Kaata! Sinä sä hävis. Saanko, ei mun pyörää tuolla. Missä mun pyörää? Mä oon siitä. Oi! Ai saatana! N. N. Y. T. Nyt! Mitä? Miks mä lensin? Ei mä en nää nyt niin. Ei kussu. Oh shit. Oh nätti. Miten mä lensin tolleen? Joo. Oh. It's so beautiful. It's so beautiful. Amerikka tuli just mun naamalla. Kumpikohan meistä nyt oikein menee tuohon? No niin. Mitä? On muuten koneella koko. Mitä? Hei jätkät hei nyt. Meillä on varaa menettää näitä team lifeja hei. Mitä team lifeja? Kannus tuota tahvittajat. Mitä mä teen? Mitä? Pitäis mä kaikki ottaa hydrat täältä? Mitä? Eli mitä? Minkä takia sä revit mut ulos sieltä? Mitä toi? Miten toi jäi? Toi! Ja toinen pomppi! Mitä mun hiukset? Mennä ne kyyti. Ei se voi mennä. Miks mä oon nutipää? Tää peli laittaa. Tää peli on aivan perseestä. Joo, putiin pää. Ai. Anna ne mulle tää. Mitä? Kohta oikeesti tarvii sitä bensaa. Bensaa. Hei! Oisko bensaa? Hei, jätkä! Onks teillä sitä bensaa? Aha. Siellä heilahtaa joku toisen titani. Kyllä. I like the way you think.
Titani herää seloa. Titani nousee. Aika pelottaa, pidä vaan kädestä kiinni. Mä ei taita varmaan selvitä tästä oikein hengissä. Tästä seuraa hyvä. Mutta Rose, muista aina, että minä olen aina rakastanut sinua. Hei, onks mä kertonut sulle, että mä rakastan sinua. Mitä? Ui! One v one, motherfucker. One v one, snipuilla. 1v1, fight me here. Okay. Snipe only. Oho, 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 jossain nasahtelee jo. Oho. Meikää tulee. Mis? Ah. Meillä ei, on. Ei, mitä? Meillä on 1v1 täällä. Ei slakku, mutta tää ei. Come on! 1v1. Ei! Come on, osu! Ei, se osu! Quickscope, motherfucker! Kautaa toimintaa. Quickscope! Älä tule tänne! Come on, anna mulle suojaa. Ei! Noi! Tuu mun kyyti. Okay, mä tuu. Oni, sit mennään. Go. Yes. Missä te ootte? Menkää nyt, laskeutukaa. Joo. No niin, ja siihen. Nyt. Ja. Joo. Oi! Ai! Oni, vene! Helikopteri ilma! Vene! Meni ilma! Helikopteri ilma! Tulee! Mitä? Hei! Mitä? Mä vihaan teitä molemmat. Mitä? Mitä lentokoneen kanssa? Mä en voi ampua sieltä, räjähätte muuten. Tule! Tule koneeseen nyt vaan, Rauski, älä ammu! Mä tuun, vittu, mene! Ei, mut peruuta! Akki, toi hidas! Nosta! Poliisi on nyt! Meikä suojaa, we got this! I got your back! Sinne lähellä. Nyt nostapaan korkeemmalle. Joo. Oi. Me tammutaan ohjuksilla. Tappaa savu. Ei, se on minä. Mitä? Lukkones! No niin, Gravi, mitä sais olla? Mä oon työharjoittelussa täällä, niin. Tarjoa mulle virpaita. Virpaita, ootas. No löytyy. No mä kysyin tolta, mutta toi ei tahtunut antaa vastausta. Meillä ei oo virupaitoja. Onko täällä polopaitoja? Ootas, mä kysyin. Jäänyt kaikki taas ihan pieneksi. Ei ole. V-aukon paitoja. Ootas, mä kysyin. Onpa muuten paskakaappeja löydy mitään siellä. Älä. Joo, löytänyt vaikka mitä. Ei oo tällä hetkellä valo. Perkele. Nää vähän liikettä. Ootas, mä kysyn vaihetta. Tää kalusto olis täydellinen. Joo, vaihan liikettä. Tää on ihan paskamista. Oh yes, this is Dimitri's daily vlog number 2. Ai sä vlogas? Mä nää sut. Yes, I am testing my new camera and this beautiful bitch is behind me. If you enjoyed this video, please leave a like. This has been Dimitri, also known as the White Knight, because you can tell what he's gonna do. I saw.